minä olen Toni Torppa. Aloitan nyt tämmöisen videosarjan kuin Kuinka kristityn tulisi ajatella. Ja mä alustavasti on nyt suunnitellut tähän seitsemän osaa. Ja tämä ensimmäisen osan nimi on Koulutuksesta. Eli nyt katsotaan sitä, että kuinka kristityn tulisi ajatella koulutuksesta. Ja tämä on mielenkiintoinen ja tärkeä aihe ja ajankohtainen aihe nytten koska tuota eduskunnassakin käsitellään varmaan lähiaikoina tätä aihepiiriä tarkemmin. Ja sitten mä käyn tässä alussa nyt raamutun kautta läpi tätä aihetta jonkun verran. Ja sitten lopussa on tämmöisiä suoria lainauksia aika paljon tämmöisiltä aihepiirin asiantuntijoilta, niin kehotan katsomaan tämän videon loppuun asti, sillä nuo on todella tärkeitä, nuo lopussa olevat lainaukset. Ja mä väitän, että harva kristitty on ajatellut tätä asiaa tästä näkökulmasta käsiin. Ja se saattaa johtua hyvin pitkälle siitä, että me ollaan niin totuttuja tähän meidän kulttuuriin ja yhteiskuntaan, mihin me jokainen ollaan niin synnytty ja missä me ollaan kasvettu ja missä me ollaan kaikki saatu itse omat koulutuksemme, niin me pidetään niin selvinä asioina tiettyjä semmoisia näkökulmia ja asioita tähän koulutukseen liittyen, että me ei ole osattu välttämättä kriittisesti kyseenalaistaa niitä mutta se ei tarkoita sitä, että se olisi välttämättä raamatullinen näkökulma, mikä me ollaan totuuttu ja hyväksi havaittu niin sanotusti tässä meidän yhteiskunnassa. Ja sitten mä en väitä, että tämä asia nyt on tämän, miten minä näen tämän asian, sen mukainen, vaikka mä nyt uskonkin, että tämä on hyvin pitkälle tällainen, miten mä tuun tämän asian esittämään, mutta mä kehotan jokaista itse koettelemaan sitten tämän asian Jumalan sanan, eli raamutun kautta ja pitämään sen, mikä hyvää on tästä esityksestä. No niin, lähdetäänpä käymään sitten läpi tätä. Ja mulla on tässä siis tämmöisiä dioja melko paljon, koska nämä on todella hyödyllisiä nyt tämän aihepiirin ymmärtämisen kannalta. Ja aihe on siis, kuinka kristityn tulisi ajatella koulutuksesta kautta kasvatuksesta. Ja raamattuhan sanoo, että ottakaa minun opetukseni, joka on niin sama asia kuin kuritukseni, taikka tuo opetuksia ja kurituksia sana on sama alkutekstissä, älkää hopeata ja oppiaan, oppin tieto ennen valitulta kultaa, sillä parempi on viisaus kuin helmet, eivätkä mitkään kalleudet vedä sille vertaa. Ja sitten toisessa kohdassa sanaluskuja sanotaan, autua se ihminen, joka on löytänyt viisauden, ihminen, joka on tavoittanut ymmärryksen. Parempi on hankkia sitä kuin hopeaa, sen antama hyöty on kultaa arvokkaampi, se on kallisarvoisempi kuin helmet, Mitkään kalleutusi eivät vedä sille vertaa. Eli raamattu on todella paljon niin tämmöisen oppimisen ja viisastumisen niin kannalla. Raamattu niin käskee ja kehoittaa oppimaan ja viisastumaan. Ja selkeästi tämä tulee nyt ottaa huomioon koulutuksessa ja kasvatuksessa. Ja raamattu sitten jatkaa kasvatuksesta ja koulutuksesta. Että osta totuutta, älä sitä myy, niin myös viisautta oppia ja ymmärrystä. Meidän tulee hankkia niin oppia ja ymmärrystä, koska me emme synny niin valmiiksi viisaina tähän maailmaan. Siis te lapset, kuulkaa minua. Autuat ne, jotka noudattavat minun teitäni. Opetusta kuulkaa, niin viisastutte. Älkää sen antako mennä menojaan opetus on se, joka viisaaksi tekee. Ja tietenkin tämän opetuksen pitää olla niinkö sidottuna Jumalan sanaan, kaikki tietävän Jumalan sanaan, niin kuin näissä sanalaskussa tietenkin viitataan siihen. Niin se tekee viisaaksi. Tartu kiinni opetuksen, äläkä hellitä, säilytä se, sillä se on sinun elämäsi. Eli Jumalan sanan opetus, siihen kun tartutaan kiinni, ja siinä roikutaan kiinni, niin se on meidän elämämme. Koska Jumalan sana opettaa meille sen oikean tien, tie, joka vie iän kaikki sen elämän isän luokse. Niin nämä ovat tämmöisiä raamatun antamia niinku ohjeita. Että raamattu niinku nostaa niinku opetuksena, kasvatuksen todella suureen arvoon. Ja niinku kristittyjä ja juutalaisia on aina pidetty niinku kirjan kansana niin sanotusti. Ja se viittaa siihen, että se on tämmöinen opetuksen kansa, koska me luetaan kirjasta, mitä Jumala sanoo, ja sitten opetetaan tämä tieto niin jälkipolville ja niin eteenpäin, niin sen tulee niin raamutun mukaan mennä. Ja opetusta noudattava on elämäntiellä, mutta nuhteet hylkäävä eksyy. Eli kun raamattu sisältää niin Jumalan sanan opetuksen, sen oikean tien, mitä ihmisen pitää kulkea, niin joka sitä noudattaa, pysyy niin oikealla tiellä, mutta joka niin hylkää Jumalan sanan opetuksen ja nuhteet ja valitsee niin omat tekonsa ja omat tiensä, niin semmoinen ihminen eksyy. Ja on täysin päivän selvää, että niin meidän pitää opettaa tämä Jumalan tie lapsille ja jälkipolville. monet raamatun kohdat käsittelevät sitten oppimista myös niin yleisessä mielessä kaikenlaisille ihmisille, ihmisille. Esimerkiksi pappi on valtuutettu opettamaan Jumalan kansalle hänen säädöksiään. Sitten ammattitaitoinen ja Jumalaa pelkäävä työntekijä saa opettaa ammatin toiselle henkilölle. Kristittyä valtuutetaan ja käsketään opettamaan kaikkia kansoja noudattamaan Jumalan lakeja. Eli Raamattu niin koko ajan kehottaa opettamaan niin Jumalan tahtoa Ihmisille erilaisissa niin kuin, asiayhteyksissä. Mutta on sitten olemassa myös opettamisen kautta oppimisen muotoja, jonka niin Jumala on ehdottomasti kieltänyt. Ja se on se, että Jumalan kansa ei saa oppia pakana niin pakanakansojen tapoja, eli tapoja, jotka ovat Jumalan tahdon vastaisia asioita. Etteivät he opettaisi teitä tekemään kaikkia niitä kauhistuttavia tekoja, joita he ovat tehneet palvelessaan Jumaliansa. Ja ette te rikkoisi Herraa, teidän Jumalanne, vastaan. Toisin sanoen, niin kuin Jumalan kanssa ei saa oppia niin kuin pakanakansojen tapoja, ettei sen näiden pakanakansojen tapojen kautta oppisi niin kuin toimimaan syntisesti ja kauhistuttavasti, kauhistuttavasti niin kuin Jumalaa vastaan, koska pakanakansat eivät vailla sitä tietä, mikä on niin Jumalan tie kansatto on, ei ole, eivät ole ottaneet niin sitä oppia vastaan, vaan he ovat niin kuin, eksyneet ja poikenneet ja palvelemaan niin kuin, omia epäjumaliansa. Ja toisessa kohdassa raamatussa sanottiin, että kun tulet siihen maahan, jonka Herra sinun Jumalasi sinulle antaa, niin älä opettele jäljittelemään niiden kansojen kaustuttavia tekoja. Elikkä, tässä on tämä sama yhteys, että Jumalan kanssa ei saa niin kuin, opetella toimimaan pakanakansojen kauhistuttavien tekojen mukaan. Se ei tarkoita sitä, että me ei saa olla tietoisia näistä niiden niin kausittuvista teoista, koska pakkohan niistä on olla tietoisia jollakin tasolla, että ne voidaan välttää. Vaan tämä tarkoittaa paremminkin sitä, että me ei saa omaksua näitä kauhistuttavia tekoja ja vääriä oppeja, pakanakansan tapoja. Me ei saa omaksua niitä, mutta me voidaan todellakin olla tietoisia niistä. Ja se on oikeastaan välttämätöntäkin olla tietoinen niistä, jotta niitä pystyy karttamaan. Ja varokaa sitten tämän maailman oppia. Eli kristittyä niin varoitetaan omaksumasta tämän maailman niin semmoista viisautta. Katsokaa, ettei kukaan saa, että saalikseen järkeisopilla ja tyhjällä petoksella pitäytyen ihmisten perinnässäätöihin ja maailman alkeisvoimiin, eli tämmöisiin maailmallisiin säätöihin, eikä Kristukseen. No Mitä näillä niin järkeä sopivilla tyhjällä petouksella niin tarkoitetaan? No, sillä tarkoitetaan tämmöistä maallista filosofiaa, eli maallista niin näkemystä todellisuudesta ja elämästä. Semmoista näkemystä, missä ei oteta niin Jumalan sanan totuutta huomioon, vaan missä ihminen päättää oikean ja väärän, ja sitten ihminen... Niin muokkaa historiaa ja tulevaisuutta niin oman tahtonsa mukaiseksi, niin se on semmoista maallista järkeisoppia ja tyhjää petosta. Ja meitä varoitetaan, että meidän pitää niin varoa semmoista, ettei me niin jouduta semmoisen eksyttämäksi. Ja valitettavasti meidän koulutusjärjestelmä on nyt täynnä. Tuota maallista järkesoppia ja tyhjää petosta. Ja meidän kaikki lapset aivopestään sillä ihan pienestä pitäen, myös kristittyjen lapset. Niin se on todella huolestuttava asia, joka nyt tulisi kristittyjen ottaa huomioon. Sillä tämä maailman viisaus on hullutus Jumalan silmissä, sillä kirjoitettu on, hän vangitsee viisaat heidän viekkautensa. Se viisaus, se maallinen filosofia, mitä tämä maailma pitää niin kuin viisaana, niin se on hullutusta Jumalan silmissä. No lasten koulutuksesta sitten Raamatulla on paljonkin sanottamaa. Ja sanalaskussa sanotaan, että hulluus, eli tämmöinen niin tyhmys riippuu nuorokaisen sydämessä, vaan kurituksen, eli opetuksen vitsa ajaa sen kauas hänestä. Tämä tarkoittaa sitä, että me kaikki synnytään tähän maailmaan niin sanotusti irrationaalisina, tyhminä. Se on niin selvä asia, että me ollaan lapsena kaikki sillä tietyllä tavalla tyhmiä ja me valehellaan, me puhutaan perusteettomasti asioista, jne. jne. Mutta sitten tämmöinen opetuksen, Jumalan sanan niin totuudesta lähtevä opetuksen niin vitsa, sen pitäisi niin ajaa se tyhmys meistä pois ja meidän pitäisi kasvaa opetuksen kautta niin aikuisuuteen, täyteen miehuuteen, Jumalan tuntemisessa ja niin Jumalan sanan totuudenmukaisessa niin elämässä. Niin kuin Paavali sanoi, että kun minä olin lapsi, niin minä puhuin kuin lapsi, minulla oli lapsen mieli ja minä ajattelin kuin lapsi. Kun tulin mieheksi, hylkäsin minä sen, mikä lapsen on. Ja tässä on just se ulottuvuus. Lapsena ollaan irrationaalisia ja tyhmiä, niin sanotusti hulluja. Mutta sitten kun me niin kuin, tullaan mieheksi, niin meidän pitää hylätä se, mikä niin kuin, kuuluu lapsuuteen, irrationaalisuus. Meidän pitää niin kuin, tulla rationaalisiksi. Se tarkoittaa sitä, että meidän pitää niin kuin, ajatella niin kuin, loogisesti ja perustellusti. Ja se on niin kuin, Jumalan sanan mukaista, koska Jumalahan ajattelee aina loogisesti ja perustellusti. Ja silloin kun ihminen oppii ajattelemaan loogisesti ja perustelee, niin hän ajattelee niin Jumalan tahdonmukaisesti. Sen pitää olla niin sitten ankkuroituna Jumalan sanan totuuteen tämän niin meidän perustelujen. Ja veljet, älkää olko lapsia ymmärrykseltänne, vaan pahuudessa olkaa lapsia, mutta ymmärrykseltä olkaa täysiikäisiä. Meidän tulee niin kasvaa ymmärrykseltä täyteen. Niin miehuuteen, täysi-ikäisyyteen ja hylätä semmoinen lapsellisuus, irrationaalisuus ja mielivaltaisuus, niin tämä tuo sen ulottuvuuden, että koulutuksella ja kasvatuksella on erittäin suuri merkitys tässä niin kuin raamatun opettamassa, miten ihmisen tulee elää ja miten meidän tulee niin toimia esimerkiksi lasten suhteen silloin koulutuksella on koulutuksella erittäin suuri merkitys ja tämä on tosi tärkeä ko kohta sananlaskusta. Totuuta poikanen tiensä suuntaan, niin hän ei vanhanakaan siitä poikkea. Eli vanhempien tulisi kasvattaa ja opettaa niin kuin lapsi tiensä suuntaan, niin hän ei vanhanakaan sitä poikkea. Elikkä, mitä tarkoitan tällä tiensä suunnalla? No vanhempien tulee niin opettaa ja kasvattaa lapsi niin Jumalan tielle, niin silloin hän ei vanhanakaan sitä poikkea. Ja Jeesus niin vahvistaa tätä, kun Jeesus sanoo, että ei ole opetuslapsi opettajansa parempi. Täysin oppineena jokainen on oleva niin kuin hänen opettajansa. Eli kun me ollaan niin sanotusti täysin oppineita, niin me ollaan niin kuin opettaja. Ja jos meille opetetaan niin Jumalan tiet lapsesta pitää, ja sitten kun me ollaan täysin oppinut sen, niin me ollaan niin kuin opettaja, eli sen Jumalan tien mukaisia. Eli Tämä on tosi tärkeä ulottuvuus, mutta tämä sisältää myös semmoisen ulottuvuuden, että jos meille opetetaan esimerkiksi islamin tie tai ateismin tie, ja sitten kun me ollaan täysin oppineita niissä, niin me ollaan sen mukaisia sitten. Meistä tulee sitten niin muslimeita tai ateista, jos meille opetetaan se. Että se, mitä meille opetetaan, niin, ja sitten kun me ollaan täysin oppineita siinä, mitä meillä on opetettu, niin sen mukaisia meistä tulee. Ja arvokkaapa, mitä tuolla on... Esimerkiksi Suomen koulutusjärjestelmässä nyt opetetaan. Opetetaanko siellä jumalan tietä vai maallisen humanismin, joka on oikeasti niin kuin ateismia, niin ateismin tietä. No ateismin tietä siellä opetetaan. Myös kristityille lapsille. Vaikka ne olisivat niin sanotusti kristillisessä koulussa, niin sielläkin opetetaan kumminkin Suomessakin valitettavasti melko pitkälle ateismin tietä, koska se todellinen opettaja on opetussuunnitelma johon myös kaikki kristityt opettajat on niin sanotusti sidottu kiinni. Eli he ovat sitoutuneet opettamaan opetussuunnitelman mukaisesti. Ja tämä opetussuunnitelma on hallituksen ja niin opetusjärjestöjen niin ja hallitusten niin suunnittelema. Ja se on tehty täysin niin ateistisesta näkökulmasta käsin. Siihen vielä palataan tämän jakson aikana tarkemmasti. Ja sitten lasten koulutuksesta Raamattu jatkaa välitä, sillä minun ajatukseni eivät ole teidän ajatukseni eivätkä teidän tien ole minun teitä", niin sanoi Herra. Eli tässä Jesajan kohdassa on se niin ihmisen todellinen ongelma. Eli ihmisellä on kaksi suurta ongelmaa. Se, että me ei ajatella Jumalan mielen mukaisesti ja sitten se, että me emme toimi Jumalan luonteen mukaisesti. Ne on ne kaksi ihmisen suurta ongelmaa. Ja siihen tämä Jesajan kohta nimenomaan viittaa. Ja tämä on myös lasten ongelma. Ja mä väitän, että kasvatuksen tulee niin keskittyä siihen, että lapsi opetetaan ajattelemaan Jumalan ajatusten ja mielen mukaisesti ja lapsi niin opetetaan käyttäytymään ja toimimaan Jumalan luonteen mukaisesti. Siihen tulisi kaiken kasvatuksen ja koulutuksen tähdätä. Se on koulutuksen tärkein tehtävä. Ja niin kuin sitten Raamattu sanookin, miten tuo ongelma ratkaistaan. Siksi Jumalat on hyljätköön tiensä ja väärin ajatuksensa ja palatkoon Herran tykö, niin hän armahtaa häntä ja meidän Jumalamme tykö, sillä hänellä on paljon anteeksi antamusta. Eli Raamattu kehottaa niin tuommoisen. Ihmisen, jonka tiet ei ole niin Jumalan teitä, niin hylkäämään sen miehen tien niin sanotusti. Ja sellaiset väärät ajatukset, jotka eivät tule niin Jumalan ajatuksten mukaisia, ne tulee hylätä ja palata Herran tyköön. Ja tähän niin kaiken kasvatuksen ja koulutuksen tulee tähdätä, että me opetetaan lapsi hylkäämään niin irrationaalisuus, tyhmyys ja opetetaan hänelle Herran tie, se mitä, ja mikä on niinku oikeaa järkeilyä, Jumalan tahdon mukaista järkeilyä, ja opetetaan hänet niinku ajattelemaan oikealla tavalla, loogisesti Jumalan tahdon mukaisella tavalla. Ja se, mutta se ei sisällä vaan pelkästään tätä niinku, oikeaa järkeilyä, vaan se sisältää myös sitten sen, että lapselle opetetaan tämä kokonaisuudessaan tämä Herran tie, koska se on vanhurskauden tie, se on pelastuksen tie. Niin siksi sen tulee sisältää tämän tien, mikä lapsille opetetaan, niin tämän kokonaisuuden tästä raamatun opetuksesta ja Jumalan tahdosta ihmiselle, Herran tiestä niin sanotusti. Se on tie, jossa lapsi oppii järkeilemään oikealla tavalla, ei tämän maailman viisauden, vaan kaikki tietävän Jumalan viisauden mukaisesti. Ja sitten lapsi oppii samalla vanhurskauden tien, sen tien, mikä on niin pelastuksen tien. Uskon Herran Jeesukseen ja rakkauden Jumalaan. Ja sitten Jeesus vastasi, ensimmäinen on tämä, eli mikä on suurin käsky laissa. Kuule Israel, meidän Jumalamme. Herra on yksi ainoa, ja rakasta Herraa, se on Jumalasi kaikesta sydämestäsi ja kaikesta sielustasi ja kaikesta mielestäsi ja kaikesta voimastasi. Toinen on tämä, rakasta lähemmästäsi niin kuin itseäsi. Ei ole mitään käskyä suurempaa kuin nämä. Ja mä väitänkin, että koulutuksen ja kasvatuksen tärkein tehtävä on opettaa lapset nimenomaan näiden kahden käskyn mukaiseen elämään. Lapset tuli opettaa rakastamaan Jumalaa kaikesta niin kuin sydämestä ja kaikesta sielusta ja kaikesta mielestä ja voimasta ja lähimmästä niin itseään. Niin tämä on niin kuin se syvin, syvin koulutuksen tarkoitus, mikä, niin kuin, minkä raamattu antaa niin kuin ihmisille. Ja sitten raamattu jatkata, söittepä siis tai joitte, teettepä mitä hyvänsä, tehkää kaikki Jumalan kunniaksi. Tämä on tosi tärkeä ulottuvuus. Ja me voimme sitten ajatella näin, että mitä ikinä teemmekin, se on tehtävä Jumalan kunniaksi. Koulutus on jotain, mitä me teemme. Siksi koulutusta pitäisi tehdä Jumalan kunniaksi. Jokainen voi miettiä sen, että tehdäänkö koulutusta esimerkiksi Suomen koulutusjärjestelmässä Jumalan kunniaksi niin, että siellä opetetaan lapsille Herran tie? Vai opetetaanko siellä lapsille pakanoiden tie, miehen tie? Se tie, jossa ihminen on korkeana päättää oikean ja väärän. On päivän selvää, että Suomen koulutusjärjestelmässä ei opeteta Herran tietä ja silloin, siksi se ei tapahdu Jumalan kunniaksi. No, kenen kouluttamia sitten niinkö, lasten tulisi olla? No raamottu sanota, kuule poikani isäsi kuritusta, äläkä hylkää äitisi opetusta. Sinne ovat ihana seppele sinun päähäsi ja käädyt sinun kaulaasi. Kuulkaa lapset isän kuritusta ja kuunnelkaa oppiakseni ymmärrystä. Sillä minä annan teille hyvän neuvon, älkää hyljätkö minun opetustani. Olinhan minäkin isäni poika, hento äitini ainokainen ja isä minua opetti. Ja sanoi minulle, pitäkö on sydämisiä minun sanostani kiinni, noudata minun käskyjäni, niin saat elää. Ja te isät, älkää kiihottako lapsia ne vihaan, vaan kasvattakaa heitä Herran kurissa ja nuhtessa. Raamattu selvästi opettaja painottaa sitä, että vanhempien tehtävä on kasvattaa ja kouluttaa omat lapsensa. Raamattua voidaan lukea vaikka kuinka paljon, niin sieltä ei levy mistään kohdasta opetusta, että valtion tehtävä olisi kasvattaa lapsia. Vaan Raamattu yksiselitteisesti opettaa, että lasten kasvatus kuuluu ensisijaisesti lapsen vanhemmille. Toki lapsen vanhemmat voi tietyssä mielessä delegoida sitten tämän opetuksen jollekin toisellekin henkilölle, kunhan se tapahtuu sitten se lapsen opetus sen toisenkin henkilön kautta sitten Herran kurissa ja nuhteessa. Mutta valtiota Raamattu ei ole missään vaiheessa niin velvoittanut hoitamaan lasten kasvatusta ja koulutusta. Roomalaiskirjeen 13. luvussa sanotaan, että mitä valtio, mihin Jumala on velvoittanut valtioon. Eli valtiolla on oikeus suorittaa tämmöistä niin sanottua rangaistustoimenpidettä niin tietyistä Jumalan tahdon vastaisista asioista, se, että se on niin suojelee pahoista asioista niin ihmisiä. Se voi niin semmoista, semmoista, se valtiolla on niin lupaa suorittaa, mutta raamattu ei anna niinku oikeutta niinku koulutukseen valtiolla. sitten jos valtio ottaa niinku itselleen semmoisia niinku niin sanottuja toimia, joita Jumala ei ole sille valtuuttanut, niin se alkaa toimimaan niinku väärin ja synnillisesti. Ja on selvää, että semmoinen valtio, joka ottaa itselleen semmoisia asemia, mihin sillä ei ole Jumalalta valtuutusta, niin se pikkuhiljaa kasvaa kohti sitä petovaltakuntaa, mistä esimerkiksi ilmestyskirja puhuu. Eli lapsia ei ole niin valtuutettu antamaan keisarille. Keisarille tulee antaa se, mikä keisarin on, mutta lapset on luotu Jumalan kuvaksi. Ja siksi lapset kuuluu Jumalalle ja ne tulee kasvattaa sen takia Herran tielle. Ja sitähän ei niin meidän valtiollinen koulutusjärjestelmä tee. Ja tämä on niin kuin tärkeä luottamus, joka tulisi ottaa niin kuin kristittyjen vanhempien huomioon. Ja säilytä poikani isäsi käskyvällä ja hylkää äitisi opetusta. Pidä ne aina sydämelläsi sidottuna, käärinne kaulasi ympärille. Kulkeessa sinua taluttakoot, maatassa sinua vartiokoot, herätässä sinua puhutelkoot. Sillä käsky on lamppu, opetus on valo, kurittava nuhdi elämän tie. Ja sitten sillä tai herra rakastaa, sitä hän kurittaa, hän ruoskii jokaista lasta, jonka hän ottaa huomassa kurituksen, te kärsitte Jumala kohtelee teitä niin kuin lapsia, sillä mikä on se lapsi, jota isä ei kurita. Eli selkeästi niin kuin raamatun mukaan isän ja äidin tehtävä on kasvattaa omat lapsensa. Raamattu suosii tämmöistä niin sanottua kotiopetusta. Mutta toki se voidaan sitten suorittaa esimerkiksi niin kuin seurakunnan taholta tai sitten tämmöisissä niin on tuossa kristillisissä kouluissa. Kunhan se tapahtuu niin siinä Herran kurissa ja nuhteessa. Se on se niin tärkein voi, se vanhempien tehtävä on huolehtia siitä, että heidän lapsensa koulutetaan niin kuin Herran tielle kurissa ja nuhteessa. Se on se vanhempien tehtävä huolehtia siitä. Mutta jos lapset lähdetään valtion kouluun, niin silloin se ei tapahdu ja silloin jos vanhemmat toimivat niin toimii niin, että ne lähettää lapsensa valtion kouluun, niin he ovat laiminlyöneet sen, mistä heidän pitäisi huolehtia. No julkinen koulutus sitten. Jeesus sanoi, että joka ei ole minun kanssani, niin se on minun vastaan, ja joka ei minun kanssani niin kokoa, se hajottaa. Sitten me voidaan miettiä, että onko valtion koulutusjärjestelmä Jeesuksen kanssa? Kokoako koulujen opetus, opetussuunnitelma lapsia Kristuksen tykö? Jos ei, niin se on häntä vastaan on päivän selvä asia, että tämä valtion koulutusjärjestelmä ei ole Jeesuksen kanssa. Ja koska se ei ole Jeesuksen kanssa, niin Jeesuksen omien sanojen mukaan se on silloin häntä vastaan. Ja jos se ei se Jeesuksen kanssa kokoa, niin se hajottaa. Toisin sanoen, meidän valtiollinen julkinen koulutusjärjestelmä, johon kaikki suomalaiset lapset on pakotettuja, hajottaa Miten se hajottaa? No se johtaa näitä lapsia entistä enemmän eksymykseen ja tähän maalliseen järkesoppiimista mistä Raamattu varotti. Se opettaa näitä pakannallisia tapoja meidän lapsille, niitä tapoja, joita Jumalan kansa ei saanut Raamutun mukaan omaksua. Ja meidän valtiollinen koulutusjärjestelmä opettaa niitä lapsille. Ja Martti Luther sanoo näin, että ennen kaikkea Kaikenlaisessa koulussa tulisi tärkeämmän ja yleisimmän oppitunnalla olla raamattu. Pelkään suuresta, että lukiot ovat vain suuria helvetin portteja, elleivät ne ahkerasti tutki pyhiä kirjoituksia ja opeta niitä nuorille. Luther tajusi tässä kyllä oikein sen, että tärkeimmän oppitunnin tulisi niin kaikissa yleisimmissä koulussa olla raamattu. Silloin se olisi raamatun mukaista se opetus. Mutta hän sanoi, että hän pelkää suuresta, että lukiot ovat vain suuria helvetin portteja. Mitä se tarkoittaa? Se tarkoittaa sitä, että koska siellä ei, ole, siellä ei opeteta raamattua, vaan tätä maallista viisautta ja filosofiaa, joka raamatun mukaan johtaa eksymykseen, niin silloin kun ihminen eksyy pois Herran tieltä ja omaksuu pakanalliset tavat ja pakanallisen viisauden, niin sen lopputuloshan on kadotus. Siksi ne on suuria helvetin portteja koska ne opettaa kadotuksen tien lapsille, ei Herran tietä. No ovatko koulut sitten neutraaleja? Tämmöinen kuin Israel Wayne on todennut näitä vanhemmat, jotka ovat kasvaneet modernistisissa tai modernistisessa ajattelutavassa olettavat virheellisesti, että heidän lapsilleen opetetaan koulussa yksinkertaisesti arvovapaita tosiasioita ja päivämääriä, joiden perusteella lapset voivat päättää, mihin he uskovat. Mikään ei voisi olla kauempana totuudesta. Niin kuin monet ajattelevat sillä, että, okei, että no koulut on neutraaleja ja koulussa opetetaan neutraaleja asioita, sinä matematiikkaa, fysiikkaa, äidinkieltä, englantia, jne. jänne. Ne on neutraaleja asioita. Ja sitten seurakunnan tehtävä on opettaa niin kuin herrantietä tai kotona opetetaan herrantietä. Mutta tämä on täysin epäraamatullinen ajattelutapa, vaikka tuo onkin niin kuin varmaan kristityllä se yleisen ajattelutapa. Mutta se on täysin epäraamatullinen. Koska ottakaa nyt huomioon, mitä Jeesus sanoi. Joka ei ole hänen kanssaan häntä vastaan. Ei ole olemassakaan mitään neutraalia tilaa. Sen vuoksi koulukaan ei voi olla neutraali, eikä mitään ainetta koulussa voida opettaa neutraalisti. Neutraalisuus on maallinen termi ja näkökulma. Raamattu ei opeta neutraalisuutta ja Jeesus kumoaa yksiselitteisesti neutraalisuuden käsitteen. Kukaan ei voi olla suhteessa Jeesuksen ja Jumalan sanaan neutraali. Ja koska kyse on Jumalan sanasta, tämän universumin ja todellisuuden luojan sanasta, niin siksi se Jumalan sana on suvereeni, joka vaikuttaa kaikkeen. Kaikkeen ulottuvuuteen tässä todellisuudessa vaikuttaa Jumalan sana. Ja jos me ajatellaan, että Jumalan sana on merkityksetön jossakin aiheessa, esimerkiksi matematiikassa, niin me toimitaan silloin Jumalan tahdon vastaisesti suhteessa siihen matematiikkaan, koska matematiikkakaan ei ole merkityksetön. Joku voi ajatella, että no matematiikassa opiskellaan vain matemaattisia niin lakeja, sellaista niin puhdasta, kylmää mekaniikkaa niin sanotusti. Mutta se on maallinen näkökanta. Matematiikka on paljon muutakin. Kyse on paljon syvemmästä asiasta. Ei matematiikassakaan voida niin jättää Jumalaa huomioimatta. Ja jos me jätetään, niin silloin me nimenomaan opetetaan lapsille, että Jumala on niin merkityksetön, että tässä todellisuudessa on asioita, jotka voidaan ajatella ilman Jumalaa. Mutta jos me ajatellaan, että tässä todellisuudessa on asioita, jotka voidaan ajatella ilman Jumalaa, niin silloin me opetetaan ne automaattisesti ja lähtökohtaisesti niille lapsille todellisuusnäkemystä, joka ei ole raamutun mukainen. Koska raamutun mukaan Jumala on suvereeni, joka vaikuttaa kaikkiin asioihin. Siksi semmoinen opetus, joka sanoo, että lähtökohtaisesti me ollaan neutraaleja, me opetetaan vain kylmiä tämmöisiä kaavoja lapsille, niin silloin opetetaan, että, okei, että lapset voi saada tietoa ikään kuin tällä riippumatta Jumalasta. Mutta se, se on justiinsa nimenomaan epäraamatullinen näkemys. Se pienentää Jumalaa ja tekee Jumalasta merkityksettömämmän. Ja se niin aivopesee lapsia ajattelemaan, että on todellisuuden osa-alueita, jossa Jumalaa ei tarvitse ottaa huomioon. Ja se nimenomaan johtaa pikkuhiljaa niitä koko ajan enenevässä määrin ateismiin näitä lapsia. Ja ajatellaanpa nyt vähän tarkemmin sitten tätä matematiikkaa. Ja tämmöinen matemaatikko, kun Césu Lisle kertoo näin, että numerot itsessään ja niiden välisiä suhteita säätelevät säännöt ovat kaikki käsitteellisiä. Ne ovat olemassa mielessä, eivätkä ne ole fyysisiä. Matematiikan lakin ei voi potkasta varvasta tai vahingosta niellä sellaista. Matematiikan lakia ei voi nähdä kaukoputkella tai ottaa jääkaapista. Ne ovat abstrakteja käsitteitä. Matematiikan lait ovat tietenkin hyvin todellisia ja merkityksellisiä. Kyse on vain siitä, että niitä ei ole tehty atomeista eikä niillä ole tiettyä paikkaa fyysisessä maailmankaikkeudessa. Kun otetaan huomioon, että numerot ja matematiikan lait ovat käsitteitä, jotka ovat olemassa mielessä, tämä aiheuttaa jotakin hyvin vakavia ongelmia ei-kristillisille ajattelijoille. Lisle jatkaa. Mitä matematiikka tarkalleen ottaen on? Matematiikka on tapa, jolla Jumala ajattelee numeroita, eli tämmöisiä määrällisiä, määrällisiä käsitteitä. Miten ihmiset ovat päätyneet löytämään joitakin matemaattisia totuuksia? Se johtuu siitä, että Jumala on paljastanut itsensä meille. Hän on antanut meille joitakin ajatuksia. Hän loi ihmiset omaksi kuvakseen, mukaan lukien mielemme, kyvyn, järkeellä, abstrakteja asioita. Miksi matematiikasta on niin paljon hyötyä fyysisessä maailmassa? Se johtuu siitä, että Jumalan mieli, eli sama mieli, joka määrittää matemaattiset totuudet, hallitsee fyysistä maailmankaikkeutta. Miksi matematiikka on niin johdonmukaista? Vastaus on, koska Jumala on. Miksi matemaattiset periaatteet toimivat poikkeuksetta kaikkina aikoina, kaikissa paikoissa? Tämä johtuu siitä, että Jumala on muuttumaton kaikkielle ulottuva ja kaikkia hallitsema. Jumala hallitsee matematiikan jokaista osa-aluetta. Se ei ole neutraalia. Toisin sanoen matematiikka ei todellakaan voi olla neutraalia, koska numerot itsessään on jo tämmöisiä niin abstrakteja käsitteitä, jotka voivat olla olemassa vain semmoisessa todellisuudessa, jonka raamattu ilmoittaa. Itse asiassa, jos tämä todellisuus olisi niin kuin ateismin mukainen, niin numeroita ei voisi olla olemassa, koska niitä ei ole tehty atomista ja ateistinen niin kuin todellisuuskäsitys sen pelkistyy vain aineeseen ja energiaan. Monista lapsista matematiikka voi tuntua tylsältä, mutta ajatelkaapa sitä, että jos niille opetettaisiin, että kun ne opiskelee matematiikkaa, niin ne opiskelee sitä, miten maailmankaikkeuden kaikkivaltias Jumala ajattelee. Miten Jumala ajattelee numeroista? Että matematiikka on niin kuin tietyllä tavalla niin kuin Jumalan mielen opiskelua. Niin kuinka suuri vaikutus tällä olisi niin kuin lapselle kiinnostua matematiikasta? Mutta tällaista ulottuvuuttahan meidän niin kuin koulutusjärjestelmä ei opeta, vaan se opettaa niin kuin matematiikkaa täysin siitä näkökulmasta, että Jumalaa ei tarvitse ottaa matematiikassa huomioon. Se opettaa matematiikkaa käsiin. Kyllähän lapsi voi oppia niin kuin laskemaan niin ateismistakin käsiin, mutta silloin se lapsi oppii sellaisen suuremman ulottuvuuden siinä taustalla, että matematiikka on tämmöinen osa-alue, jossa ei tarvitse Jumala ottaa huomioon, että Jumala on merkityksetön matematiikan kannalta. Ja silloin se lapsi oppii automaattisesti niin kuin epäraamatullisen näkökulman tähän todellisuuteen ja maailmaan. Että Jumala ei olekaan niin suvereeni, että se vaikuttaisi kaikkiin asioihin, esimerkiksi matematiikkaan. Ja se johtaa ja eksyttää lapsen nimenomaan ateismiin. Ja tämmöinen, kun Ross Duuni sanoo, että on vakava virhe olettaa ensinnäkin, että on olemassa mitään neutraalia oppiainetta, jota kristilliset koulut ja humanistiset koulut voivat opettaa samalla tavalla. Tällaisen uskominen merkitsee Jumalan täydellisen suvereniteetin kieltämistä kaikissa asioissa. Se tarkoittaa, että on olemassa alueita, joilla ihminen ei Jumala on Herra. Koko luomakunnassa ei ole mitään neutraalia aluetta. Se, mihin me uskomme, määrää näkökulmamme matematiikassa, historiassa, biologiassa, geologiassa, taiteessa, liikunnassa ja kaikessa muussa. Kolmiyhtiöinen Jumala on täysin kaikkien asioiden luoja ja siten täysin niiden Herra ja määräjä kaikkia oppiaineita opetetaan joko raamatullisesta, teistisestä näkökulmasta tai niitä opetetaan humanistisesta, ihmiskeskeisestä näkökulmasta. Nimenomaan ei ole olemassa neutraalia aluetta. Me voidaan opettaa joko Herran teitä, Jumalan näkökulmasta tai ihmisen teitä, ateistin tai jonkun muun pakanallisen uskonnon näkökulmasta. Kun maallinen opetussuunnitelma sulkee Jumalan huolellisesti pois jokaiselta opiskelualueelta, se opettaa oppilaalle, että Jumala on täysin merkityksetön. Se opettaa, ettei Jumala ole sellainen, millaiseksi raamattu hänet kuvaa, suvereeni. Oppilaat oppivat julkisissa koulussa, että Jumalalla ei ole merkitystä historiassa, Jumalalla ei ole merkitystä tieteessä, Jumalalla ei ole merkitystä kielessä, Jumalalla ei ole merkitystä taiteessa, Jumalalla ei ole merkitystä musiikissa ja Jumalalla ei ole merkitystä matematiikassa. Tällainen opetus on täysin raamatun vastaista. Raamatun mukaan kaikki on olemassa Jumalan määräyksestä ja hänen kunniakseen. Ja Raamattu opettaa, että tieto alkaa Jumalasta. Sen vuoksi tuo maallinen opetus on täysin niin epäraamatullista, kun se yrittää tehdä opetusta neutraalista näkökulmasta, jossa Jumalaa ei odota huomioon. Koska Jumalaa ei voi jättää huomioitta niin raamatun ilmoituksen valossa. Ja jos jättää, niin silloin ne opetetaan väärin tästä todellisuudesta. Se ei lisle sitten. Sanoo, että monia kristittyjä huijataan luulemaan, että jotkut oppiaineet koulussa ovat neutraaleja. Miksi näin on? Voisiko olla niin, että monilla kristityillä on maallinen maailmankuva, koska he ovat saaneet maallisen koulutuksen? Elämme käytännön ateisten ja ajattelemme Jumalaa vain sunnuntai-aamuna tai päivittäisen rukouksen aikana. Emme tunnusta Jumalan suvereniteettia kaikilla elämän alueilla, koska meidät on koulutettu järjestelmässä, joka opettaa, että Jumalalla ei ole merkitystä kaikilla elämän alueilla. Emme näe, miten tärkeää on opettaa kaikkia oppia näitä raamatullista maailmankatsomusta käsin Jumalan kunniaksi, koska meillä ei ole raamatullista maailmankatsomusta. Emmekä todella elä Jumalan kunniaksi. Meidät on maallistettu nimenomaan. Ja tätä meidän, tähän meidän koul, maallinen koulutusjärjestelmä tähtää lapsien maallistamiseen. Se on sen suurin tavoite. Ja se on päinvastainen tavoite, mitä raamot opettaa. Kun raamot opettaa, lapset, lapset tulisi kristillistää, eli johtaa herran teille. Mutta meidän maallinen koulutusjärjestelmä, julkinen koulutusjärjestelmä maallistaa lapset. Ne on kaksi täysin päinvastaista asiaa. Ja sitten RCS Sproul sanoo, että ei ole olemassa sellaista asiaa kuin neutraali koulutus. Jokaisella koulutuksella Jokaisella opetussuunnitelma on jokin näkökulma. Tuosta, tuossa näkökulmassa joko otetaan Jumala huomioon tai sitten ei. Jos lapsille opetetaan elämästä ja maailmasta, jossa he elävät, viittaamatta Jumalaan, se merkitsee kannanottoa Jumalasta. Se huutaa lausuntoa. Viesti on joko se, että Jumalaa ei ole olemassa tai että Jumalalla ei ole merkitystä. Kummassakin tapauksessa viesti on sama. Jumalaa ei ole olemassa. Merkityksetön Jumala on sama kuin ei Jumalaa lainkaan. Tässä tämä on kiteytetty erittäin hyvin. Tätä bremmin, tätä ei mun mielestä voisi sanoa. Tämä on todella tärkeä lainaus tältä Sproulilta. Ja sitten Gordon Clark jatkaa, että ilmeisesti koulut eivät ole kristillisiä. Aivan yhtä ilmeisesti ne eivät ole puolueettomia. Pyhien kirjoitusten mukaan Herran pelko on tärkein osa tietoa, mutta koulussa jätetään kaikki viittaukset Jumalaan pois, ja näin oppilaat saavat käsityksen, että tietoa voi saada ilman Jumalaa. Ne opettavat käytännössä, että Jumala ei hallitse historiaa, että Jumalalla ei ole mitään suunnitelmaa tapahtumista, jota hän työstää, ja että Jumalaa ei ennusta sitä, mitä tapahtuu. Sen lisäksi, että julkiset koulut eivät... Ole, eivät ole koskaan olleet, eivätkä voi koskaan olla neutraaleja. Neutraalisuus on mahdotonta. Kysykäämme, mitä puolueettomuus voi tarkoittaa, kun Jumala on mukana. Miten Jumala tuomitsee koulu, koulujärjestelmän, joka sanoo hänelle: Oi Jumala, me emme kiellä, emmekä väitä sinun olemassaoloasi. Emmekä tottele, emmekä jätä tottelematta käskyjäsi. Me olemme täysin puolueettomia. Jumala, me olemme täysin puolueettomia. Älköön kukaan jättäkö asiaa ymmärtämättä. Koulujärjestelmä, joka jättää Jumalan huomiota, opettaa oppilaita jättämään Jumalan huomiota. Ja tämä ei ole puolueettomuutta. Se on pahin vastakkainasettelun muoto, sillä se tuomitsee Jumalan merkityksettömäksi ja epäolennaiseksi ihmisten asioissa. Tämä on ateismia nimenomaan. Eli koulujärjestelmä, joka opettaa niin sanottua neutraalisuuden myyttiä, tämmöistä puolueettomuuden myyttiä, niin se ei ole oikeasti semmoista. Vaan se on ateismia. Se opettaa, niin kuin, että Jeesus oli väärässä, kun Jeesus sanoi, että joka ei ole minun kanssani ja joka ei minun kanssani kokoa, niin se on minua vastaan ja hajoittaa. Se opettaa vastoin Jeesusta ja se opettaa siksi ateismia, humanismia, että ihminen ihminen on oikeutettu päättämään oikeana väärän. Kun raamutum Sanan mukaan ihminen ei ole oikeudettu päättämään oikeata väärää, koska Jumala päättää oikeana väärän. Ja Lisle jatkaa. Miten Yhdysvallat, joka on pääasiassa kristittyen perustomaan ja kristillisiin periaatteisiin neotova kansakunta, kehitti valtiollisen koulutusjärjestelmän, joka kouluttaa oppilat maalistumaan. Siirtymä tapahtuu asteittain. Suuri osa siitä voidaan jäljittää John Deweynin. Debyytä pidetään usein julkisen koulutuksen isänä. Hän oli ateisti ja marksilainen ja halusi muuttaa Amerikan maalliseksi kansakunnaksi. Debyyn mielestä paras tapa tehdä tämä oli saada lapset pois kristittyen vanhimpiensa luota ja kouluttaa heidät marksilaisiksi, sosialistisiksi, maallistuneiksi ja kaikki tämä veronmaksajien kustannuksella. Hän halusi, että oppilaille opetetaan pikemminkin sitä, mihin heidän tulisi uskoa, kuin sitä, miten ajatella, jotta he palvelisivat Palvelisivat paremmin valtiota. Hänen suunnitelmansa on ollut huomattavan menestyk menestyksekäs, nimenomaan. Se on ollut todella menestyksekäs. Näinhän meillä justiinsa käy meidän koulutusjärjestelmän kautta. Lapset maalistetaan. Ja siksi... Niin kuin kun he pääsevät ulos tästä koulutusjärjestelmästä, niin ylivoimasti suurin osa heistä on maallisia humanisteja. Myös ne kristittyjä lapset, joilla oli jonkunlainen uskokone meni kouluun, niin se kyllä revitään heistä irti tämän koulutusjärjestelmän aikana. Ja tämä, jos mikä on huolestuttava, ja tämä on pääsyy siihen, miksi meidän yhteiskunta ajatuu nyt huonoon rappiotilaan. Koska nämä lapset, joita koulutetaan koulutusjärjestelmän kautta, ovat huomisen päivän johtajia yhteiskunnassamme. Ja jos he on maallistettu, heidän maailmankatsomuksensa on täysin maallistettu, niin he johtavat sitten tätä maata maallisesta näkökulmasta käsiin. Ja sehän me nähdään nyt. Siellä on Sanna Marinit ja kumppanit nyt johtamassa tätä maata, jolla on täysin humanistinen, maallinen, ateistinen maailmankatsomus. Ja sen vuoksi säädetään lakeja, jossa ei enää niin ymmärtää, onko olemassa miestä ja naista. Säädetään lakeja, jossa voi itse päättää, onko ihminen mies vai nainen. Siis täysin hulluksi mennyt. Täysin niin pakanallisen hulluuteen on liukunut koko meidän yhteiskunta. Ja syy on koulutusjärjestelmä ja se, miten siellä on opetettu tätä humanistista maailmankatsomusta, humanistista aatejärjestelmää ja ideologiaa joka saa voimansa tästä evoluutio aatteesta, että ei ole Jumala, vaan kaikki on kehittynyt sokeiden ja sattumanvaraisten luonnollisten prosessien kautta. Ja siksi ihminen olisi mukaan oikeutettu määrittämään oikeaa ja väärää ja sen, mitä se itse haluaa. Mutta mikään ei olisi niin kuin kauempana totuudesta kuin tuommoiset väitteet ja uskomukset. Se on saatanan niin kuin tahdon noudattamista ja tuo on yksi saatanan pahimpia eksytyksiä tuo niin kuin evoluutio, aate ja maallinen ja humanismi. Se on saatanan uskontoa, koska se kieltää Jumalan ja vie ihmisen tuhon tielle. Siksi nämä meidän julkiset koulutusjärjestelmät on nimenomaan näitä suuria helvetin portteja, niin kuin Martti Luther sanoi. Ja Lisla jatkaa, että raamatun ohjelma, ohjelma, tärkein oppiaine oikean päättelyn oppimisessa on logiikka. Sitä logiikka on oikean päättelyn periaatteiden opiskelua. Silti tämä on oppia, jota ei opeteta käytännössä missään julkisessa koulussa. Tähän on olemassa syy. Oppilaita on vaikeampi induktorinoida väärällä tiedolla, jos he osaavat ajatella oikein. Kun logiikan opiskelu poistetaan, pitäisi olla selvää, että julkisen koulujen tarkoituksena ei ole kouluttaa oppilaita ajattelemaan oikein Jumalan kunniaksi tarkoituksena on indoktrinoida heidät hyväksymään kaikki oppineet ja kaikki elämänalueet maallisesta näkökulmasta ja luottamaan Jumalan sijasta valtion. Tarkoituksena on mukauttaa heidät maailmankaltaisiksi, mikä on täysin päinvastaista kuin mihin kristillinen kasvatus pyrkii. Tämän seurauksena meillä on nyt yhteiskunta, jossa on ihmisiä, jotka eivät osaa järkellä hyvin, joilla on maallinen ja sosialistinen antikristillinen maailmankatsomus. Nimenomaan. Sitä sai miettiä, että miksi tämä logiikan opetus on poistettu koulusta. No Suomessa tämä ei välttämättä ole niin hirveästi ollutkaan, mutta Yhdysvalloissa sitä oli aikaisemmin enemmän koulussa, mutta se poistettiin sieltä. Siksi, että, siksi koska että kun logiikan opi, opiskelu poistettiin koulusta, niin lapset ei opi ajattelemaan loogisesti. Jos ne osaisivat ajatella loogisesti, niin ne ei osaisi niin nähdä tämän koulutusjärjestelmien epäloogisuuden. Sen, miten ne opettaa, että ihminen on vain niin apinasta lähtöisiä niin sokeiden evoluutioprosessien tuotos, ja sitten kumminkin ihmisen pitäisi mukaan niin kuin noudattaa jotakin tiettyjä niin kuin humanistien arvoja ja sun muita semmoisia. Mutta se on epäloogista. Se ei seuraa loogisesti siitä, siitä mihin, mitä ne uskoo omasta historiastaan. Ja kaikkia muutakin tämmöistä epäloogisuutta sinne tulee. Jos lapset opetettaisiin ajattelemaan loogisesti, niin ne Ymmärtäisiin niin paljon helpommin, että, että, että tämä kaikki on sen mukaista, mitä Raamattu kuvaa, ja niitä olisi vaikeampi eksyttää. Eli sille on todellakin syy olemassa, miksi logiikkaa ei opeteta kouluissa. Koska lapset halutaan niin aivopesta ajattelemaan sillä miten valtio käskee heidän ajatella. Eikä sillä mikä olisi niin loogista ja että he olisivat itse kriittisiä ajattelijoita, rationaalisia. Ja se on jotenkin niin ironista, että kristittyjä haukutaan siitä näiden maallisten taholta, että te, ajattelevat, te ajattelette vain sillä niin aivopestysti, miten niin seurakunnassa on teidät käskitty ajattelemaan, kun asia on täysin päinvastoin. Maalliset humanistit ajattelee sillä miten Heidät on koulutusjärjestelmän kautta, kautta niin kuin aivopestu ajattelemaan valtion tahdon mukaisesti. Heidät on indoktrinoitu, ei kristittyjä. Mutta toki tässä on valitettavasti se harmillinen ulottuvuus, että suurin osa kristityistäkin ja varsinkin lapsista, kun ne on tässä maallisessa koulutusjärjestelmässä, niin niistä tulee niin sanotusti käytännöllisiä ateisteja ja ne omaksuu maallisen maailmankatsomuksen, jos on sitten vain tämmöinen kristillinen pintakuorutus päällä enää. Ja meidän on vaikea huomata sitä, kun me ollaan kaikki niin tämän maallisen maailmankatsomuksen uhreja. Minäkin olen ollut sitä. Ja sitten siitä on kovaa niin homma kasvaa irti, että saavuttaa sen todellisen raamatullisen maailmankatsomuksen. Ja se on tämän yhteiskunnan niin kuin seurausta, missä me elämme, kun me kaikki saahan tuo maallinen koulutus, niin sitten on vaikea huomata sen vaarallisuutta ja valheellisuutta ja siitä on hankala päästä irti, kun se työntää niin lonkerosa jokaiselle elämään osa-alueelle. Maallisen humanismin temppelit. John Dunpai kertoo näin. Olen vakuuttunut siitä, että taistelu... Ja tämä John Dunpai on nyt nimenomaan maallinen humanisti itse, niin nyt te näette, mitä maallinen humanisti itse sanoo niin koulutuksesta ja kasvatuksesta. Olen vakuuttunut siitä, että taistelu ihmiskunnan tulevaisuudesta on käytävä ja voitettava julkisen koulujen luokkahuoneessa sellaisten opettajien toimesta, jotka ymmärtävät oikein roolinsa uuden uskonnon käännyttäjinä, sellaisen ihmisyyden uskonnon, joka tunnustaa ja kunnioittaa sitä kipinää, jota teologit kutsuvat jumalisuudeksi jokaisessa ihmisessä. Näiden opettajien on osoitettava samaa epäitsikästä omistautumista kuin raivokkaimpien fundamentalistisaarnaajien, sillä he ovat toisenlaisia pappeja jotka käyttävät saarnatuolien sijasta luokkahuonetta välittääkseen humanistisia arvoja missä tahansa oppiaineessa, riippumatta siitä, mitä opetusta he opettavat, olipa kyseessä esikoulu, päiväkoti tai suuri valtion yliopisto. Luokkahuoneesta on tultava ja siitä tulee vanhan ja uuden välisen konfliktin areena. Kristin uskon mätänemän ruumin ne siihen liittyvine pahoinen ja kurjuutena ja humanismin uuden uskon, joka loistaa lupauksineen maailmasta, jossa koskaan toteuttumaton kristillinen ihanne rakastan lähimmästäsi vihdoinkin toteutuu. Eli tässä, ja tämä oli tämmöisessä humanistilehdessä tämä artikkeli, mistä tämä lainaus on, niin tässä tämä humanisti toteaa nimenomaan, että ne, Nämä opettajat on tämmöisen niin uuden usko, uskonnon niin sanottuja pappeja ja saarnaajia. Ja luokkahuoneet on näitä niin tietynlaisia tuoleja. Josta niin humanistisia arvoja niin saarnataan lapsille ja oppilaille. Humanistit ovat halunneet vallata koulutusjärjestelmän, jotta he voivat sitä kautta muuttaa yhteiskunnan humanistiseksi eli ateistiseksi. Kristittyjen tulisi herätä nyt huomaamaan tämä asia. Charles E. Potter sanoi, että koulutus on siis humanismin voimakkain liittolainen ja jokainen amerikkalainen koulu on humanismin koulu. Mitä voi tehdä teistisen pyhäkoulun kokoontuminen tunniksi kerran viikossa ja vain murto-osan opettaminen lapsille, jotta se voisi pysäyttää humanistisen opetuksen viisipäiväisen ohjelman vyöryn? Nimenomaan. Jos kristityt ajattelee, että no joo, meidän lapset voi olla tulla valtion koulussa, että me sitten kotona opetetaan niille, korjataan se, mitä koulu opettaa väärin. Mutta se on täysin niin epäraamatullinen näkemys, ja se ei voi pysäyttää tuota suurta vyöryä, mitä lapset saa ateismista tuon koulutusjärjestelmän kautta. Niin kuin Lisle toteaa, että muistakaa mitä Jeesus sanoi, niin jokainen, kun hänet on täysin koulutettu, tulee opettajansa kaltaiseksi ja todellinen opettaja missä tahansa koulussa opetettavan tiedon kannalta on opetussuunnitelma. Siksi lapsesi, kun heidät on täysin koulutettu, tulevat olemaan opetussuunnitelmansa kaltaisia. Opetussuunnitelma, joka sivuuttaa Jumalan merkityksettömänä kaikessa, tuottaa yleensä valmistuneita, jotka sivuuttavat Jumalan merkityksettömänä kaikessa. Kyllä, kristitty opettaja maallisessa koulussa voi ehkä vähentää joitakin vahinkoja, mutta oppilaan maailmankatsomus muotoutuu pääasiassa opetussuunnitelman mukaan. Jos lapsi kylvetään sekulaarin järjestelmään, yleensä siitä saadaan maallinen aikuinen. Tilastot vahvistavat, että Jeesus oli oikeassa. Suurin osa kristityistä kodeista tulevista oppilaista, jotka käyvät julkista koulua, lähtee pois seurakunnasta, kun he ovat parikymppisiä. Vain yksi viidestä on säilyttänyt hengellisen aktiivisuutensa lukiokokemustensa mukaisella tasolla. Jotta tämä olisi oikeassa mittasuhteessa, jos sinulla on kolme lasta, todennäköisyys sille, että kaikki kolme ovat säilyttäneet uskonsa ennallaan tai kasvaneet uskossaan valmistuttuaan julkisesta koulusta on vain 0,8 prosenttia. Nehemia instituutin toteutama BERS-testi osoittaa, että 90 prosenttia kristittyistä kodesta tulevista oppilasta, jotka käyvät julkista koulua, valmistuvat maallisen humanismin mukaiseen maailmankuvan kanssa. Kyllä, yhdeksällä kymmenestä ei ole kristillistä maailmankuvaa, vaan heillä on itse asiassa kristinuskon vastainen maallinen maailmankuva. 14 000 tuntia sekulaaria humanistista indoktrinaatiota on saanut aikaan toivotun vaikutuksen. Oppilasta tuli opettajansa maallisen opetus, opetussuunnitelman kaltaisia. Hämmästyttävää kyllä, kaikki kristityt vanhemmat luulevat, että heidän lapsensa ovat poikkeus, mutta 90 prosenttia heistä ei ole sitä. Ja E. Ray Moore toteaa, että uskomme, että voidaan esittää tietoa siitä, että tärkein syy siihen, että kulttuuri ja seuraava sukupolvi on kääntymässä pois perinteisistä arvoista, evankeliumista ja kristinuskosta, on ensisijaisesti julkisen koulutusjärjestelmän indoktrinaatio. Olemme menettämässä noin 70-80 prosenttia kristityistä lapsista he hylkäävät kirkon ja kristillisen uskon varhaisina aikuisvuosinaan. Ja ihmiset kysyvät, miksi näin tapahtuu? No, laitoitte heidät julkiseen kouluun, ette antaneet heille kristillistä kasvatusta. Nimenomaan näinhän se menee. Ja viimeiseksi sitten, mitä Jeesus sanoi. Jeesus sanoi, sillä mitä se hyödyttää ihmistä, vaikka hän voittaisi omaksensa koko maailman, mutta saattaisi itsensä kadotuksen tai turmia. Toisin sanoen, julkisen koulutusjärjestelmän kautta lapsi voi kyllä oppia tämän maailman asioita sillä että siitä tulee sillä tavalla koulutettu, että se saa hankittua itsellensä hyvän työn ja ammatin. Ja siitä voi tulla rikas. Se voi niin sanotusti voittaa omaksensa koko maailman mutta samalla se saa tuon julkisen koulutuksen kautta sielulleensa turmion, joka johtaa kadotukseen helvettiin. Mitä hyödyttää ihmistä elää 70-90 vuotta tämän maailman rikkauksissa, jos siitä seuraa iänkaikkinen kadotus ja kärsimys helvetissä? Noita kahta asiaa voi verrata. Noin 90 vuotta tämän maailman rikkautta Vastaan ikuisuus helvetissä. Tä, niin tässä on niin se pointti, että mitä lapsille tulisi niin opettaa ja miten. Opetetaanko niille vaan niin ateistisesta näkökulmasta tämän maailman viisautta vai opetetaanko niille Jumalan sanan viisautta ja Herran tietä? että heissä tulisi niin täysin opettajensa kaltaisia, tämän Herrantien kaltaisia, josta ne eivät enää sitten vanhanakaan poikkea, vaan ne kulkee Jumalan vanhuskauden tieto, joka johtaa iän kaikki elämään. Ja silloin he saavat myös eväät niin semmoisen loogisen ja oikean rationaalisen ajattelun myös tässä ajassa. Se ei tarkoita mitään semmoista surkuteltavaa kärsimyselämää tässä ajassa, vaan oikeasti Herrantien elämä tässä ajassakin on myös paras vaihtoehto lapsille. He ovat oikeasti silloin viisaita. Viisauta Jumalan tahdon mukaan. Eivät tämän maailman niin viisauden mukaan, vaan Jumalan tahdon mukaan. Ja Jumalan tahdon mukainen viisaus, niin kuin se todellakin niin kuin kunnioittaa matematiikkaa, tiedettä, fysiikkaa. Ne on kaikki oikeasti edes mahdollisia niin kuin sen takia, että raamattu on totta. Ja sitten se, että kristityt, Todellakin tulee myös opiskella hyvät ammatit itsellensä, koska raamottu opettaa, että meidän tulee niin omilla käsillä tehdä töitä ja niin tienata itse niin elantomme ja niin vanhuskaan niin miehen pitää pitää huolta omasta perheestään eikä niin olla valtioelätettävänä. siksi me tarvitaan ammattia, siksi niin last, lapset tulee kouluttaa siihen, että ne pystyvät pitämään itse huolta itsestään ja perheestään. Niin kristinusko todellakin niin kuin arvostaa koulutusta, mutta se pitää tehdä niin kuin Jumalan tahdon mukaisella tavalla, eikä niin kuin tämän Jumalan tahdon vastaisella tavalla, niin kuin meidän valtiollinen koulutusjärjestelmä tekee. Mutta mä ymmärrän sen, että se on nyt vaikeaa tässä suomalaisessa tilanteessa, missä tämä meidän koko koulutusjärjestelmä on niin kuin tässä tilassa, missä se nyt on että se on tämmöinen ateistinen ja sitten vaihtoehdot on hyvin vähäisiä. Harvalla on mahdollisuus niin itse kouluttaa omia lapsiaan Herran tielle ja sitten nämä kristilliset koulut joutuu noudattamaan tätä julkista opetussuunnitelmaa, joka on se todellinen opettaja. No, kristillinen koulu on varmaan niin parempi vaihtoehto kuin tämmöinen maallinen koulu, mutta valitettavasti se opetussuunnitelma on sielläkin hyvin maallinen. Mutta näitä asioita kannattaa pohtia ja miettiä ja rukoilla Jumalalta, niin kuin että Herra armahtaisi ja johdattaisi ja auttaisi näissä asioissa. No niin, tässä oli tämä jakso koulutuksesta.